Taisto! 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 Ei jaksatte vielä, mä otan täältä alakantaa. Se on oikein ripeä. Taisto! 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 Yes. Se oli se just, että se tulee päähän. Naurat sä noin, kun sä lyöt vastustaja? Kyllä välillä. Mä en ikinä ala nyrkkeilee. Oma muka. Joskus. Kokeilusinko Joskus. Joo, olin mä totta kai, mutta vähemmän enemmän joskus. Joo. Yes. Hyvä. Parempi. Nyt se oli parempi. Paljon parempi.